No mut hei, onks kiva, että viimeinen este tehdään tosta niinku lähtöhypyn takaa kiertämään, niin aika paha sinne on mennä kauhean ajoissa. Kommentit tulevat kaikki videolle. Näitäkin jos edellä menee semmonen koira, josta tietää, että se saattaa tulla päälle, niin on todella kaunina. Pitäisikö meidän nyt tässä videolla mieluita arvostella tätä suorittavaa? Eli kommentit tulee videolla. Inko ymmärtää.